Päivää. Ei pidä pelästyä, vaikka markkinoiden reaktioista päätellen olemmekin siirtyneet koronalaiseen talouteen. Nimittäin hallituksella on hommat hanskassa ja 400 000 ensimmäiselle riittää kuulemma suojavehkeitä. Minulle keräs papparainen, totesi kaupan kassalla, että kuulunko niihin 10%, jotka kuolevat. Arvelin todennäköisyyden olevan kuitenkin lähempänä 100. No, perussuomalaisilla kesti noin 2 minuuttia keksiä tähänkin asiaan ratkaisu, ja se on tietysti rajat kiinni. Nyt pitäisi enää päättää, että sisään vai ulospäin, ja saavatko Suomen kansalaiset palata kotiin. Elämme poikkeuksellisia aikoja, mutta emme kai nyt sentään ihan niin poikkeuksellisia, että tasavallan presidentin virkakautta pitäisi jatkaa, ja eistä kyllä taida presidentti itsekään kannattaa. Toisaalta hassua sekin on, että kun maaseudun tulevaisuus teki asiasta kyselyn, niin sitä neljännes näytti kannattavan, ja jotkut sanoivat, ettei asiasta saisi edes keskustella. Kyllä keskustelu on aina paikallaan, ettei käy niin kuin viimeksi, että se poikkeuslaki tulee sitten yllätyksenä. Perussuomalaisten suosio on sen verran suurta, että fasisteilla ei enää näytä olevan sijaa majatalossa. Siinä käy pian niin kuin kommunisteilla ennen vanhaan, että aina kun joku vetää herneet nenään, niin syntyy uusi puolue. Mutta ei kai fasisteillakaan nyt tässä mitään ongelmaa ja huolta ole, sillä viimeksi kun vilkaisin, niin puoluerekisterissä näyttäisi taas olevan IKL:n paikka auki. Nimittäin isämaallinen kansallisliitto pantiin pakettiin joskus 2010-luvun alussa. Juuri saamamme tiedon mukaan Matti Vanhanen, eduskunnan puhemies, matkustaa alkuviikosta Moskovaan Paasikiven 150-vuotisjuhliin. Sillä ei tietysti ole mitään väliä, että ne juhlat ovat oikeasti vasta marraskuussa. Moskovassahan on kello aina ollut vähän etuajassa jo silloin Paasikiven aikaan. Ei siinä mitään, idänkauppa pysyy tasapainossa, koska vastavuoroisesti me saamme tänne vierailulle samaan aikaan Venäjän ulkoministerin Sergei Lavrovin. Dobro pozdravljat!